juman kautta mä olin ojamassa vaan tuonne sillistä ja nyt mä saan taivaalla. Mitä mitä? Älä nouse! Ja mä oon mökin jossain taivaalla. Mä näen kodin täältä, joo. Ei! Apua! Mitä? Mä tavallaan ohjaan täällä venettä. Taivaalla. Taivaassa. Sitkään suhaduksen satsuma. Näin se on. Mä en pääse pois tästä kyydistä. Mitä hittoa? Eka bugi. Onks sä nähnyt tätä moottorin nosturia? Häh? Onks sä nähnyt tätä moottorin nosturia? Siihenhän se on ite nähnyt. On muuten vähän oudon näköinen. Ykkösellä meni. Mä siirryn latavata yhteen Onko kohtaan. kone kiinni jo? Ei. No. En mä nyt niin nopea oo. Mä pääsin veneestä pois. Kiva kuulla. Missä itse vene? Siis oikeesti tää on ihan sika